Tämän videon aiheena on maaperä ja maannos. Aloitetaan käsitteestä maankamara, joka tarkoittaa maaperää ja kallioperää yhdessä. Maaperä koostuu yleensä useista eri maalajeista, kuten esimerkiksi hiekasta, sorasta ja mullasta, ja ne voivat olla kerroksittain maaperässä. Maalajeja jaotellaan niiden syntytavan mukaan. Näitä syntytapoja on rapautuminen ja maatuminen. Rapautumalla syntyy kivennäismaalajeja, joita jaotellaan vielä lajittuneisiin maalajeihin, kuten soraan, hiekkaan, hietaan, hiesuun ja saveen. Näitä maalajeja jaotellaan niiden raekkoon mukaan, ja ne ovat syntyneet virtaavan veden kuljettaessa niitä. Lisäksi kivennäismaalajeihin kuuluu moreeni, joka on lajittumaton maalaji, eli se sisältää erikokoisia kiviä ja kivipölyä sekaisin. Sitten mennään takaisin maatumalla syntyneisiin maalajeihin, joita kutsutaan orgaanisiksi maalajeiksi. Nämä ovat syntyneet eloperäisen aineksen hajotessa, ja näihin maalajeihin kuuluu esimerkiksi multa, kangashumus, turve, lieju ja muta. Sitten päästäänkin maannokseen. Maannos on maaperän pintaosien kerroksellista rakennetta, ja se on eri olosuhteissa ja ympäristöissä erilaista. Maannosten syntyyn vaikuttaa veden pystysuoran virtauksen vaihtelu, lämpötila ja kasvillisuus. Seuraavaksi 3 erilaista esimerkkiä maannoksista. Ensimmäisenä maannoksena on podzolimaannos, joka on yleinen havumetsävyöhykkeellä, jossa maaperässä tapahtuva haihdunta on pientä. Maannoksen ensimmäisen kerroksen muodostaa karikekerros, jossa on kuolleita kasveja, jotka eivät ole vielä maatuneet. Se ei tässä kuvassa näy kauhean hyvin. Karikekerroksen alapuolella on humuskerros, jossa eloperäiset ainekset ovat jo maatuneet. Humuskerroksen alapuolella on huuhtoutumiskerros, josta ravinteet ja vesi virtaavat läpi. Huuhtoutumiskerroksen alla on rikastumiskerros, johon ravinteet jäävät. Ja lopuksi on pohjakerros, joka on muuttumatonta maata. Seuraavaksi on mustamultamaannos, joka on yleinen maannos aroalueella, jossa haihtuminen maaperästä on suurta. Tällöin vesi nousee kapillaari-ilmiön seurauksena maaperästä ylöspäin, kuljettaen ravinteita maan pintaosiin, mikä tekee maan pintaosan ravinteikkaaksi. Kolmas esimerkki on latosolimaannos, ja se on yleinen alueella, jossa on sademetsäkasvillisuutta ja lämpötila on korkea. Korkea lämpötila aiheuttaa ravinteiden nopean kierron, jonka takia ravinteikas humuskerros on ohut. Mikäli metsä kaadetaan, humuskerros ja sen ravinteet huuhtoutuvat pois, ja jäljelle jää raudan ja alumiinin oksideja siltävä maaperä, joka estää kasvien kasvun.